tervetuloa roadtripille idästä länteen, eli Kouvolasta Poriin. Jarkko Even 5. albumin julkaisukeikalle ja samalla Even 60-vuotisjuhliin. Eli lähdettiin Kouvolasta, äsken mentiin Lahden läpi, nyt ollaan tässä Hämeenkosken kohdalla. Seuraava etappi piti olla Hauho, mutta se keikka peruuntui, eli mennäänkin tästä sitten suoraan Tampereelle Lempäälään. Pampalle piti pitää pieni pissatauko tässä tuuloisten kohdalla, kun näkyy näitä hienoja hävittäjiä, toi kopteri. Aikaisemmin en ihastellut, mutta koskaan en ole tullut vierestä katsomaan, mutta nyt tutkitaan vähän lähemmin näitä, mitä täällä on tarjolla. Makeita hävittäjiä ja muita ilmakoneita, mutta ei ole näyttely nyt avoinna, ei päästä tuonne sisätiloihin. Kävipä hyvä tuuri, löydettiin koira-aitaus tuuloisista. Löytöjä Tampereen radiokirpputorilta. Even laulava muukalainen oli hieman suolainen hinta, 20 euroa. En ole kuitenkaan ihan niin kova LP-levyjen keräilijä, mutta tää tulee niin harvoin vastaan ja tää on ihan lähes uudenveronen. Pientä kulmaa kulmista löytyy, mutta niin huippukuntoinen on kyllä levy, että piti se 20 euroa kyllä sijoittaa. Tää sama mun löytyy C-kasettina, mutta nyt on LP-levykin sitten. Että suosittelen radiokirppistä kyllä, menkää ihmeessä käymään. Sieltä voi tehdä melkoisia suomirokkilöytöjä. Mihin se menit? Miekkonen. Käytiin tuossa Tommin luona kylässä, niin saan häneltä pussillisen pakurikääpää. Meikäläisen lempparia, varsinkin teessä. Kovan kuorentaa pelko kätketti. Huumattiin se piiloon, mutta lisää pelättiin. Mä en voinut enää jatkaa niin. En voinut enää jatkaa niin. Menee Even 5. albumin ensimmäinen sinkkulohkaisu löytötavara. Hei hei, pieni poika, sulle ei isä edes oo. Eikä äitiskään sua jaksa rakastaa. Pieni poika, sä oot löytötavara. Tehtiin nimittäin harvinainen Tuija Vihta tässä. Pari kertaa nyt käyty saunomassa tämän Tuija Vihdankaan, niin ei tää hassumpi oo. Ei tää ehkä ihan koivuvihdalle näissä ergonomisissa ominaisuuksissaan pärjää, mutta en tiedä mikä tän myrkyn imo kyky mahtaa Tuijan olla siinä, että just on niinku makaillu ja istuskellut tän päällä ja tän kanssa viihtonut, niin kyllä tää tuntuu aika piristävälle. Kannattaa kokeilla Tuijaa. Ja Tuijahan meillä löytyy täällä vaikka kuinka muille jakaa tässä. Lähdetään jatkumaan löyhin. Niin, pampana, pas kyykäärmeen. Hyvää työtä, poika. Hyvä. Se on keskiviikko päivä, että pätkähtää. Lähdettiin se Tampereen Lempäälältä tulemaan tänne Porin suuntaan. Tässä Tampereen ja Porin välissä on Sastamala. Nyt ollaan tässä Kiikoisissa. Pieni pysähdys. Ja sitten illalla Even keikka. Me oltiin rakastavaiset hetken linnunradalla. Sulla oli särkynyt sydän ja mä olin karkumatkalla. Olisit halunnut vielä enemmän, mitä pystyin antamaan. Me oltiin se kolmas pyörä, joka etsii onnea. Yhtenä yönä vielä, joskus mä voin jäädä sun viereen. Yhtenä yönä, kun sä olet mun, mä sua suutelen. Yhtenä yönä, kun sydämme tavataan, ne syttyy palamaan. Yhtenä yönä on tähdet kohdallaan ja silloin me tavataan. Omasta mielestäni uuden levyn paras kipale Telma ja Luis. Oltiin rakastavaiset hetken linnun radalla. Sulla oli
ollaan täällä Porissa Patakirpputorilla ja täällä on aika hyvät leffavalikoimat. Hinnat on ehkä vähän suolaisia, mutta aika harvinaisia pätkiä täältä näkyy löytyvän. Ja kuten huomaatte, ei lopu leffat tähän. On vaan aika sikisokin tää nämä pätkät kaikki. Siinä on nimittäin kova urakka käydä kaikki nämä läpi. Ja taas löytyi uusi osasto leffoja, mutta ei ole kovin kutsuvan näköinen. Nämä on ihan sikinsokin tää pitkin lattia. Ja kuten huomaatte, taas löytyi uusi osasto leffoja. Näitä on aivan järjetön määrä tää. Tässä menisi nimittäin yksi päivä, kun selaisi nämä kaikki läpi. Tää on vähän parempi, kun siinä on puoleen hintaa. Eli leffoja löytyy. En muista tällaista kirppistä, että missä olisi näin paljon leffoja tarjolla. Valikoima on aivan huima. Siellä näkyy Patakirppiksen mainos. Joo, niissä leffakassoista 4 otin mukaan. Starship Troopers 3, en edes tiennyt, että näitä on näin paljon tehty. Samoin Anaconda-sarjaa keräilen. All Are Dead, aivan tuntematon, mutta näytti ihan tasokkaalta thrilleriltä. Ja sitten hyvin mielenkiintoinen löytö, Kick Off. Tässä on John C. Reilly ja Sigourney Weaver. Ihan nimi näyttänyt, mutta leffa oli aivan tuntematon. Eli en odota sieltä kyllä yhtään mitään, mutta katsotaan mitä tuo tullessa. Tervehdys viimeinkin täältä Porista. Tervehdys viimeinkin täältä Porista, kostean lämpimän meri-ilmaston kaupungista. Tässä olisi nyt 2,5 tuntia evenkeikan alkuun, eli toista 5. albumin julkaisujuhlat. Albumin nimeä ei ole vielä julkistettu, ei sitä ei mitään tietoa, mutta viimeisin albumi vuodelta 1995 oli Kuun poika Luukka. Eli siinä on jo 28 vuotta. Aika pitkä aika vierähtänyt. Mut odotukset on korkeilla, koska 3 ekaa sinkkulohkaisua oli aika rautaisia räjäyksiä. Veikkaan, siinä on varmaan joku 10 kipaletta tällä uudemmalla albumilla, niin toivotan, että kaikki on kovaa tavaraa. Sä sanoit, maailma ei lopu vielä tänään. Sun täytyy, hei, uskaltaa. Juosta sun unelmies perään, hiihtää ja kalastaa. Maalata kuvasi seinään, piirtää nimet historiaan, ja kun kaupungin valot sulle huutaa, niin huuda lujempaa! Se on Even uusin sinkkulohkaisu, Kallion katuvalot, mikä julkaistiin tuossa kesäkuun vikapäivä. Tästä lähtee Evelle synttärilahjaksi Tanton uusin CD ja Biorö Sanassi lahjakortti. Sun kanssa me ollaan ne viimeiset, jotka sammuttaa. Boom! Yes! Keikka takana. Tultiin just Porista tähän kiikoisiin ja oli aika huikea setti. Se oli vanhaa musaa Eveltä ja sitten uudelta albumilta kappaleita ja sitten vierailevia artisteja. Siellä tuli väliin vetää Pelle Miljoonaa, Isokynä, Dave Lindholmia. Sitten oli joku tämän tuntui joku kitaristi, kanssa joku legendaarinen kaveri. Ihan mahtavaa setti oli kyllä. Yksi pettymys oli. Odotin, että saa nostaa uuden levyn myynti ei ollut ollenkaan. Sitä ihmettelen valtavasti, koska tää oli vähän niin kuin uuden levyn julkaisemispileet. Eikö se Evest julkaise tästä ollenkaan konkreettista CD:tä vai eikö se olisi tehty nyt valmistua? Sitä en saanut sieltä sitten mukaani, mutta muuten oli aika mieletön keikka. Se oli 17 biisiä, taisi olla keikkalistalla. Ja sitten yksi miinus oli vielä lopussa, kun käytiin oottelee Eveä. Olisi ollut hauska mennä vähän moikkaamaan ja turisemaan, mutta odotettiin ja ei näkynyt miestä missään. Me haettiin Pampakin sit mukaan. Se vähän toi sitten koira-ihmisiä meidän luokse juttelemaan. Se oli hauskaa. Mutta ei näkynyt Eveä vieläkään. Sitten että meidän pitää lähteä kelloa, kun tulee lähemmäs 10 sijoja. Ja me lähdettiin sitten menemään. Tällä kertaa ei päässyt Even kanssa juttelemaan. Yeah.
tämän lipun nimittäin olisi saanut vielä ilmaisen drinkinkin, mutta en raskinut ottaa sen takia, kun repässyt tuon lipuston toisen pään pois ja halusin säilyttää tämän täyden lipun, niin jäi sitten lunastamatta ilman ne drinksu. Loppuun vielä pieni trivia kysymys, että millä Eve korjaa särkyneen sydämen? No Jeesus teipillä tietenkin. Tänään on nyt sitten torstai, 6. päivä heinäkuuta. Ja tänäänhän Evellä on vasta virallisesti synttärit. Ja tänäänhän on se toinen, Even toinen konsertti sitten siellä Kehräämöllä myös. Eilen oli tämmönen niin sanottu kutsuvieras konsertti, mikä ei edes lippuja yleiseen myyntiin tullut. No ulostui eilen yksi juttu sanoa sitä konsertista, että kun itse vähän tinnittää noin korvat, niin oli hyvä, ei ollut kuitenkaan toi äänentaso niin korkea kuin monissa rockikonserteissa on, että välillä se häiritsee korvia, mutta siellä oli maltillisesti, niin oli ikäjakauma oli kyllä semmoinen varmaan keski-ikä 50 siellä porukkaa, niin varmaan senkin takia eivät lukuttaneet niin kovaa. Se oli ihan hyvä homma. Muutama fakta vielä Evestä. Evehän valmistui just lyhytterapeutiksi ja käsittääkseni hän on Helsingissä vastaanotto, missä hän nykyään asuukin sitten. Ja Eve on muuten ollut 12 vuotta raittiina vuodesta 2011. Tervehdys Säästömarketista. Kiitos Sakun suosituksesta. Käytiin Säästömarketissa. Sieltä sai kuuma eläimille, varsinkin koirille haulaan ruokaa, niin kyllä löytyy kalafilettä puoleen hintaa ja kanakierrettä sun muuta aika halpaa. Ja sitten löytyy itsellekin tuliaisia täältä vähän erikoisempaa laatua, tämmöstä jotain oivaa. Tää on mustikka siideri. Mikäs matkakoira täällä on? Pampa herra, sulla on aika luksustilat. Siinä on ruokaa ja vettäkin tarjolla. Kyllä kelpaa pojan matkusta. Mentiin sekaisin toisistamme ja ajettiin lujempaa. Silmät kiinni valtateitä vastaan tulevaan suuntaan. Meille enemmän oli enemmän ja ihan sama mitä tapahtuis. Me täällä kerran vain eletään. Yhtenä yönä, kun sydämet avataan, me sytyy.